Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Espero que todo bien. Yo soy Sini, mä oon Suomesta, mutta asun Espanjassa. Mitä kuuluu? Toivottavasti on kaikki hyvin. Kiitos, että oot täällä mukana mun kanavalla. Ja jos et vielä oo, niin tuolla alhaalla on toi tilausnappi. Nyt mä saan sanoa, mikä nappi se on. Niin klikkaa sitä, niin se olisi tosi kiva. Olisi kiva nähdä sua täällä näissä muissakin videoissa. Mut joo, tosiaan, asun Barcelonassa täällä Espanjassa, mä oon 13 vuotta jo asunut ja nyt palataan. Mulla on niin paljon kerrottavaa tästä mun elämästä ja kaikista, mitä täällä on tapahtunut nyt täällä Espanjassa. Ja tosiaan mainitsin edellisessä videossa, mä laitan sen tähän, mikä on tämän kanavan ensimmäinen video, niin sanoin, että tää on hirveän outoa puhua suomea. Siis mä oon tehnyt sisältöä monta vuotta, tai aina on tehnyt sisältöä espanjaksi, en ole koskaan suomeksi tehnyt. Ei tunnu kivalta, nyt kyllä tuntuu kivalta, mutta ei koskaan jotenkin tuntunut siltä, että en mä tiedä, ei houkutellut. Mutta nyt mä tosiaan menin mukaan tällaiseen podiumiin Alman arkea ja aurinkoa. Apua! Mä laitan sulle linkin tonne alas, mistä voit löytää, jos haluat kuunnella sen podcastin tai entrevista, mikä se nyt myös haastattelu podiumin. Hän kysyy tosi hyviä kysymyksiä ja siellä ollaan rehellisiä ja siinä tulee vähän info mun elämästä, kaiken näköistä. Mutta siis haluan tietenkin tässä edessäpäin kertoa vielä lisää ja enemmän ja kaikenlaista ja onhan siellä vaikka ja mitä. Mutta tänään, mistä mä halusin puhua, niin mä ajattelin, että vois nyt vähän aloittaa tämmöisellä hauskalla ja menevällä, miten nyt sanois, Espanjan ihmetyksiä tai tämmöisiä outouksia, mitkä suomalaisittain ehkä tuntuu jännille tai hurjille jutuille. Eli siis, mistähän mä nyt aloittaisin? Alkoin miettiä, tässä on niin paljon kaikkea. Siis ihan yksi tämmönen hauska juttu. Ehkä monille ei ole mitenkään hirveän tärkeä, mutta aloitetaan nyt oikein, mennään täysillä. Tulee hauska. Joo, niin siis Espanjassa on tietenkin paljon enemmän rantoja. Suomessa on tosi vähän ja on kylmä kesä. Sitä ei ole kellekään ylläri. Niin sitten kun mä tulin tänne, niin mä yllätyin ihan hirveästi, että tosi monella vaatemerkki liikkeellä, niin niillä on tietysti bikineitä, en siitä yllättynyt siis, mutta on tämmöisiä stringi bikineitä ihan hirveästi ja se on täällä semmoinen kauhea buumi. Ja mä olin aina miettinyt itse asiassa Suomessa, että mun mielestä olisi kiva, niin mä tiedän, että ehkä suomalaisten tuntuu nyt, että ootpas sä melkein alasti, kun pylly paljana näkyy ja viipottaa menemään. Mut siis täällä se on tosi tyypillistä ja tosi monet pitää sellaisia stringimallisia bikineitä. Ja mä siitä yllätyin ihan sikana. Mä en tiennyt, että siis kun mä Suomessa olen yrittänyt etsiä, enkä koskaan löyvä, aina on niitä, että pylly menee silleen, niitä normibikineitä niin täällä siis melkein kaikilla vaateliikemerkeillä, tai sit jos on uikkareita tai näitä bikinimerkkejä, niin niillä on sitten tämmösiä stringityylisiä. Ja se oli aika hurjaa. Tai siis ei se musta se tuntuu ihan normijutulta nytten, totta kai kun mä oon täällä elänyt niin monta vuotta. Mut siis suomalaisittainhan se tuntuu siltä, että no missä saa tommosia stringejä, koska jos miettis, että no kuka nyt alusvaatteet päällä kadulla kävelee, ei tietenkään kukaan, mutta sitten kun miettii, että tietenkin rannalla aina ihan sikana jengiä, aivan järkyttävän paljon porukkaa, niin kyllähän siellä sitten. Ja sit vaihdutaan tästä samalla, kun puhutaan tästä rantajutusta, niin seuraava asia on se, että Espanjan rannoilla on sallittu ilman otetaan aurinkoa yläosattomissa, eli siis bikinin yläosa, rintsikat pois ja mennään vaan sillä stringeillä painellaan tuolla rannalla. Niin se oli kans semmonen vähän hurjaa, että ei varmasti Suomessa koskaan näitä tissejä siellä valskaamaan, kun menee rannalle. Niin tää on kyllä tosi monet, ihan kaikenikäisiä. Ihan tietenkin totta kai pikkutytöt, niin sehän on ihan normaalia Suomessakin. Mut sitten nuoret, vanhat, aikuiset, kaikenikäiset. Siis ihan sama, ei ole mitään väliä. Et voi olla 5V, 20V, 60V, ihan mikä tahansa, 80V, kaikki menee ilman niitä näitä. Nyt mä niitä käyn pilveen, tässä varmaan huomaa vaihtuu tää valo.
tosiaan luonnonvalolla kuvaan. Mut siis joo, niin siis se oli kans semmonen aika jännä. Eihän se nykyään ehkä mulle tunnu mitenkään, että mä oon ihan, miten nyt sanois, tottunut näkemään tissejä rantalla. Mun mielestä se on niinku ihan normaalia ja se on toisaalta kiva, että jos haluaa ottaa ilman sitä yläosatonta aurinkoa, niin voi ottaa, ei ole mitään väliä. Tosi monet sitten tekee silleenkin, että ihan siis menee sinne uimaankin asti, että kävelee siellä rannalla ja se pikku stringi vaan päällä ja melkein alasti tuntuu. Itellä on silleen, että ehkä voi ottaa yläosauttamista, mutta sitten jos menee sinne rannalle, niin tuntuu, että pitää laittaa, koska jotenkin tuntuu, että no sit siinä vähän liikaa kaikille näkyy. Mutta tietenkin se on mielipidekysymys ja se on täällä tosiaan siis ihan normaalia, että ei ole mitään semmoista, että no kato, tuolla on tissejä, vaan siis se on ihan normi. Mä en tiedä, onko jotain tiettyjä rantoja, missä ei saisi. Mun mielestä kaikkialla, joka rannalla voi. En tiedä ihan mun mielestä varmaan joka puolella Espanjaa. Siis tää on jotenkin Barcelonassa ja Costa Brava ja noi kaikki rannat. Ja sit tietenkin vielä tähän vielä semmonen vielä hurjempi, niin on niin kuin tietenkin nudistirantoja. Mä en tiedä, onko Suomessa nudistirantoja, koska on niin vähän ylipäätänsäkään rantoja. Mä itse asiassa muistan, löytäisinköhän mä sen siis mun Instagramissa oli vastaan semmonen postaus, missä oli, että sinilippuset rannat, olisiko se niinku semmoset hyvät rannat, mihin voi mennä uimaan. Suomessa on 1 ja sitten Espanjassa oli joku 627. Mä muistan ihan sitä tarkkaa summaa, mutta oli monta sataa. Jos mä löydän sen postauksen, niin mä laitan sen tänne. Mun mielestä se oli englannin kielellä. Niin hauska vertaus, että onhan Suomessa enemmän rantoja kuin vain 1, mutta se oli jotenkin vissiin semmoinen joku virallinen rantajuttu, en mä tiedä. Mutta siis onhan ne aika erilaisia Suomen rannat, kun vertaa. Varmasti jos oot käynyt Espanjassa joku kerta, niin tiedät, että on ihan erilainen. Niin sit täällä on ihan siis silleen, että on nudistirantojakin. Ja silleen, että monesti mä en oo itse asiassa käynyt, koska ei oo semmonen oma favorite, että pakko mennä päästä nudeille. Mut siis ei siinä ole mitään myöskään, että ihmiset kyllä menee. Joiltain kaverilta joskus kuullut, että ne on mennyt vahingossa ja sitten alkanut vaan katsella, että no nyt siellä miehet painelee ilman speedoja silleen ihan vapaasti vaan. Ja just se, että sit itse asiassa oliko yhden kerran, joo, siis tää oli kans hauska, tai no niin, voihan tää oli jollekin hauska ja jollekin vähän shokki, mutta siis mentiin aamulla 6 aikaan, otettiin valokuvia, siis mä monesti teen valokuvauksia, missä sattuukin rannalla tai kadulla tai missä mä rakastan olla kameran edessä ja takana. Niin sit mentiin tonne, olisiko se ollut nyt, se oli Garrafin rannalla, otettiin siellä kuvia, niin siihen tuli semmonen vanhempi pariskunta, mitähän ne olisi ollut, 60-70-vuotiaan, en mä tiedä tarkkaan ikää. Mut siis joo, otettiin siinä kuvia, niin sitten ne heitti vaan kaikki vaatteet pois ja paineli sinne. Itse asiassa varmaan jossain kuvissa ne on siellä takanakin, ei niitä siis näy, mutta silleen vähän niinku sumuisesti. Ja ne vaan heitti kaikki vaatteet ja venksi. Ja sitten mä ei tää mun mielestä kyllä ollut nudistiranta. Siis eikä se mun mielestä oo nudistiranta. Mutta kai se sitten vissiin niinku ihan, jos susta tuntuu, että viiksivuoksi kaikki pois ja painellaan vaan sinne veteen, niin ei kai siinä sitten. Jännä toisaalta, että on näin avointakin sitten, että ei ole edes nudistiranteja. En mä usko, että ne varmaan sit muilla aikoina, ehkä ne menee just, että kun se on silleen 6.30 vai mitähän se olisi ollut kello aamulla, niin sitten kun ei ole kuitenkaan paljon ketään, niin ehkä ne sit meni silleen, että kun ei kukaan katso, niin eikä haittaa ketään, jos siellä menee pippeli heiluu ja tissit valskaa tehdä väliin. Mutta se oli niin hauska, niin avoimesti silleen. Ja sit mä muistan jaksin katsomaan se mies vielä silleen kun me otettiin se joku 5 päivää se, eihän se nyt haittaa, mutta silleen vähän, että no joo, ehkä voisitko sä laittaa noin hostia. Anyways, tämmösiä. Joo, mä nyt varmaan voisin lopettaa tähän, mulla on vielä vaikka monta näitä, mutta tää tuli nyt jotenkin kivasti, että ne oli kaikki tämmösiä shokkeja, niin nää oli varmaan hyvin. Mitähän muuta? Onhan sit totta kai nyt tälleen, että jos pitäisi äkkiä tähän lisätä jotain, että eihän mulla mikään kiire tässä ole, mutta silleen, että ei ole ehkä ihan silleen shokki, mutta jos tuut Espanjaan, niin hyvä tietää, että pitää varovasti mennä sinne rannalle. Kun saattaa joskus olla meduusoita, niin se on hirveän inhottavaa, kun ne pistää, tai se semmonen limanuljaska, kun se polttaa tosi pahasti ihon. Ja mulle kävi just itse asiassa tuolla rannassa, mä astuin sellaiseen, mä en tiedä mikä sen suomeksi sen kalan nimen on, mutta siis
astuin semmoisen, se oli joku semmoinen tosi pieni, siis tää oli yksi näistä kerroista, kun me käytiin siellä Garrafin rannalla, otettiin kuvia. Niin se on semmonen, sillä on semmonen piikki, niin sit mä astuin sen päälle. Eihän mä sitä nähnyt, kun mä siis siinä veden just vähän, siis olin vedessä, miten se sanotaan, siis meressä puoliksi polviin asti ehkä oli vettä. Niin en tietenkään näe sinne alas, eikä niitä varmasti näe, oli niin paljon aaltoja siinä tuli ja se vesi liikkui. Niin sit yhtäkkiä vaan hoksasi, että nyt pistin johonkin tosi pieni ja ohut semmonen tuntuva semmonen viiltö. Ja sitten sille, se on niin eri tuntunen kuin jos astuu johonkin kiveen tai mikä tahansa simpukan kuoreen tai johonkin. Ja sitten mä alkoin, että nyt kyllä tuntuu vähän ouolta ja se kyllä tuntui hirveän pahalta. Se oli hirveä kokemus. En suosittele. En suosittele sitä kokemusta. Ei mulle kyllä koskaan, mä oon kuullut, että niitä on, mutta ei ollut koskaan tapahtunut. Tänä kesänä sit astuin sinne ja se oli kyllä aivan hirveä, tosi kova kipu. Aivan niin kuin olisi synnyttänyt jotain niin kuin UFO tuolta jalkapöydästä. Se tuntui siltä, että se olisi revennyt sille ja sieltä yrittänyt, mutta ei sinne, se vaan paisui ja sitten se tavallaan se myrkky, niin se tavallaan vaikutti ja se tuntui, ei voinut astua sillä jalalla. Mulla meni monta viikkoa. Nytkin mulla vielä, ei mulla enää ole kipua siinä, mutta siis se tuntuu semmoiselta, että välillä vähän jotenkin semmoinen haamu. Ei ole haamukipua, mutta arastelee ehkä vähän sitä, että kun siihen sattuu niin paljon. Mut joo, tämmönen, että ei tämmöistäkään Suomessa varmasti tule tapahtumaan, että astuu näihin kaikkiin ihmejuttuihin, että kyllä pitää olla tosi varuilla, että jos menee, riippuen vähän mikä ranta, että se on just, että kun siellä on kallioita ja kiveä, niin sitten se varmaan, ja onhan noilla kaikilla monilla muilla rannoilla sitten monesti on noita medusoita. Ihan tälleen, by the way, että jos tuutte joskus, tai tuut joskus Espanjaan, niin olla varuilla, että kun menee sinne, että vähän silleen, eihän se yleistä ole, että mulla ehkä se, että kun käy niin paljon rannalla, niin sitten totta kai tulee enemmän tämmöisiä tilanteita, että mutta ei se nyt ihan ehkä mitään arkipäivää tietenkään ole. Just tää kalakin, niin se oli tänä vuonna oli muutamille oli sattunut. Mut joo, ihan tämmönen no ei ollut out of content, mutta vähän silleen ei liittynyt, mutta kuitenkin piti nyt kertoa, kun liittyy tähän rantajuttuun ja näihin Espanjan rantoihin. Mut joo, en tän pidempään sua nyt pidättele. Toivottavasti tykkäsit tästä videosta. Laikkaa ja subscribea, jos vaan jaksat. Se on vaan 2 klikkausta. Subscribe tilaa ja sitten, mikä se on suomeksi, tykkää. Niin. Mut joo, ei mulla tän ihmeempää. Mikä näistä jutuista susta kuulosti kiinnostavimmilta tai sokimimmilta, ei se varmaan oikein sana. Siis mikä oli sun tämmönen, mikä eniten kiinnitti huomiota näistä, mitä kerroin? Tai kotoisalta, tuntuiko joku tosi kotoisalta? Ehkä sinäkin olet Suomen espanjalainen, sinä. Ei sitä koskaan tiedä. Varmaan en ole ainut, jolla tuntuu, että Espanjassa on kiva ja kotoinen olo. Mut joo, ei muuta. Nyt mä menen oikeesti 3. kerta toinen sana. Elikkä siis seuraavaan videoon. Toivottavasti nähdään. Moi moi! Adios!